Meillä on yhteinen iso ongelma. Ilmasto lämpenee tällä hetkellä nopeammin kuin koskaan, ja jotain on tehtävä. Iso osa päästöistä syntyy sähkön tuotannosta. Mutta me elämme yhteiskunnassa, joka ei pysähdy, vaan tarvitsee sähköä kellon ympäri. Ydinvoima on erinomainen tapa tuottaa puhdasta sähköä ja taistella ilmastonmuutosta vastaan. Etkö usko? Klikkaa ja päätä itse.